tuolla hahmolla. Se on semmonen Blood Elf-rotuinen hahmo. Kun pelissä on 2 puolta, Horde ja Alliance, niin se on Horden puolella. Ja Horde on vähän semmonen sotasampi ja hyökkäävämpi rotu, väreinä punaista ja mustaa. Ja Alliance on semmonen vähän kiltimpi ja rauhallisempi porukka, että niillä on sitten värit sininen ja valkoinen, niin kuin Suomellakin on. Ja semmonen hahmo on hahmoluokaltaan hunteri, eli metsästäjä, ja se on niin sanottu Ranged DPS-hahmo, eli se ampuu jousipyssyllä kauempaa. Ja sillä on aina mukana semmonen pieni lemmikki, elukka, joka sitten kans tekee sitten vähän vahinkoa vihollisiin, jotka tulee vastaan. Ja suurin syy, miksi mä valitsin sen hahmon, oli se, että sillä on semmonen pievyskölemmikki aina mukana. Mulla on tällä hetkellä käytössä semmonen vaaleanpunainen hämähäkki, jonka nimi on Candymon. Se on oikein söpö. Ja mulla on kans valkoinen tiikeri, jonka nimi on Kermavaahto. Niille naureskellaan aika usein. Ja paras hetki pelatessa oli varmaan se, kun mä ensimmäistä kertaa pääsin kaatamaan sen pelin edellisen lisäosan päävihollista. Ja se oli tosi hienoa ja jännää ja vaikeeta. Ja sitten kun sitä oli pitkään suunnitellut ja aatellut ja sitten kun oli siellä ja eteni siellä luolastossa eteenpäin ja oli hirveän peloissaan ja niinku oikeesti tärisi ja adrenaliini virtas ja kaikkea. Ja sitten se oltiin sillä viimeisellä vihollisella ja kerrattiin viimeistä kertaa taktiikoita ja kuka seisoo missäkin ja kuka tekee mitäkin. Ja sitten kun lähdettiin vaan menemään ja kaikki meni pikkusen liian hyvinkin jopa. Meni niin täydellisesti. Ja sit kun se vihollinen kaatui ja sitten ruutuun napsahti semmoset merkinnät, että vihollinen tapettu ja sai semmosen merkinnän semmosen listaan, jossa lukee niitä juttuja, mitä on tehnyt. Ja itse asiassa tohon liittyy mun peliuran kamalinkin hetki, eli kaikille muille se napsahti paitsi mulle. Ja sitä jouduttiin sitten lähteä vähän selvittelemään. Siinä pelissä on koko ajan paikalla sellaisia Game Masteriksi kutsuttuja henkilöitä, jotka sitten auttaa ihmisiä. Ja sitten lähdin semmoisen avulla selvittelemään ja hetken juttelun jälkeen sitten mullekin napsahti. Ja meinas oikeasti itku tulla siinä, kun huomasi, että oho, en oo saanutkaan merkintää. Olisin sen saanut seuraavalla viikolla haettua uudelleen, mutta ei se olisi ollut sama asia.